Joo. Haluat olla varma, että tulee Jep. hyväksytty. Okei. Okay. No niin, hyvä. Meillä on nyt tässä ryhmässä, mä en nyt Sadian tilannetta tiedä vielä, mutta tässä ryhmässä on aika usein ollut toive, että harjoitellaan YKI-testin asioita, niin meillä on nyt tällä viikolla teema työ ja koulutus. Ja viime viikolla me treenattiin dialogia ja se on vähän hankala tehtävätyyppi. Tänään me voitaisiin ottaa kertominen tehtävätyyppi. Eli saatte puhua 1,5 minuuttia aina. Mutta nyt voitaisiin aloittaa vähän lämmittelytehtävillä ja sä voisit ehkä Hiba aloittaa. Ja. Tässä on vähän kysymyksiä. Sun ei tarvitse vastata kaikkiin kysymyksiin näistä, mutta sä voisit vähän kertoa jotakin sinusta ja työstä. Joo. Aloitanut? Kyllä, joo. Aloita vaan. Mä laitan vaan minun oman mikrofonin kiinni sillä aikaa, kun sinä puhut. Ole hyvä. Kerro joo. Vähän. Joo. Minun ammatti on sähköinsinööriksi. Minä olen valmistunut, oli opistusta sähköinsinööriksi mun kotimaassa Irakissa. Ja minä puhun arabin kieli töissä. Minulla on kaverit, mikä sano? Kaveri työssä. Työkaverit sä voit sanoa. Joo, työkaverit töissä se oli kohtelias ja auttaminen. Sä voit sanoa, että mulla oli kohteliaat ja auttavaiset työkaverit. Oliko se Suomessa vai Irakissa? Ei, Irakissa, mun kotimaassa. Joo, joo. Ootko sä ollut Suomessa? Ei, minulla oli töissä Suomessa. Joo. Ootko sä ollut työharjoittelussa Suomessa? Joo, minulla on työharjoittelu päiväkodissa. Suomen kieli. Joo. Oletko nyt siellä? Ei. Joo. Viimeksi. Joo. Eli mä olen ollut kieliharjoittelussa päiväkodissa. Se on ihan erilainen ala, mitä joo, sinun joo. Oma ammatti. Joo. Joo. Haluaisitko mutta, Suomessa oman ammatti? Joo. Nyt minä opiskelen ammatillisen ICT-tietokone. Joo. Missä sä opiskelet? Missä koulussa? Taitotalossa. Joo. Helsingissä. Helsingissä. Kyllä. Kuinka kauan sun koulu kestää? Se oli 1,5 kuukausi. Joo. On 1,5 kuukautta. Joo. Millainen on insinöörin ammatti Irakissa? Onko se arvostettu ammatti? Mikä arvostettu? Arvostettu, se on niin kuin appreciated. Se on niin kuin sellainen, että ihmiset ajattelevat, että vau, hyvä ammatti, hieno ammatti. Minä en tykkää paljon mun ammatti. Se on vaikea. Mä kirjoitan tähän, että minä en tykkää mun ammatista kovin paljon, mutta sä kuitenkin haluat tehdä sun ammatin, oman alan töitä Suomessa. Mutta nyt minä opiskelen erilaisia ammatillisia. Onko toi ICT-asentaja parempi? Joo, mä tykkään ICT. Joo, vähän eri alaa.
täällä. Joo, mä ajattelen, että Suomessa insinöörin, sähköinsinöörin ammatti on tosi tärkeä. Ja ihmiset ajattelevat, että se on tosi hyvä ammatti. Eli se on paljon töitä Suomessa, jos Joo. on sähköinsinööri. Se on sellainen positiivinen ammatti, mutta ICT-asentaja myös. Joo. Joo. Okei. No, mitä sä ajattelet, jos sä olet ICT-asentajana tai sähköinsinöörinä Suomessa, niin millaista kielitaitoa sun ammatissa tarvitaan? Totta kai Suomessa, suomen kieli Joo. ja lisäksi englantia. Joo, se on varmaan aika paljon terminologiaa on englanniksi. Joo. Joo. Puhutko sä myös englantia? Joo, minä puhun Joo. englantia. Joo. Eli se on sellainen hyvä asia, koska sä puhut jo Joo. aika hyvin suomea ja sitten sä puhut vielä englantia lisäksi. Joo. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia Hiballe. No sitten ehkä Udai, olisitko sä seuraava? Haluatko sä kertoa vähän sun Joo, ammatti? kiitos. Joo, minun ammatti on rahoitusalalla. Minä Joo. olen pankkianalyytikko. Olen nyt töissä, mutta viimeinen työpaikka on osuuspankissa, mutta tällä hetkellä olen töissä etätöissä, Joo. mutta ei osuuspankissa. Tämä on Englanti työpaikka. Joo, okei. Eli sä voit sanoa, että nyt mä teen etätöitä, mutta ei Etätöitä. osuuspankissa. Onko se englantilainen firma? Joo, englantilainen firma, joo. Joo, miten se verotus menee? Meneekö verot Suomesta vai Britanniasta? Somessa. Joo. Sitten sä voit sanoa, että mä maksan Mä veron maksan verot Suomessa. Suomeen, Suomeen, joo, maksan, Joo, joo. kyllä. Mä maksan verot Suomeen. Joo, eli sä olet finanssialalla ja Joo, pankkialalla. finanssialalla, joo. Joo, sä voit sanoa suomeksikin finanssialalla tai rahoitusalalla. Molemmat sopii ihan hyvin. Okay. Joo. Tykkäätkö sä sun työstä? Joo, minä tykkään minun ammatti ja erilainen rahoitustyötä, koska minä opiskelin finanssialalla noin 8 vuotta minun kotimaassa. 8 vuotta. Joo, 8 vuotta. Joo, minkälainen onko se maisterin tutkinto vai minkä tyyppinen tutkinto se on? Joo, ensimmäisessä minulla on lukio Joo. saman alalla. Joo. Sitten menin yliopistoon Joo. ylioppilaiksi. Ja Ja graduation. yliopistoon, joo, mä Yliopistoon. valmistuin. Mä Joo, valmistuin. valmistin. Sitten menin mestariin. Ja sain maisterin tutkinnon. Ja sain maisterin Joo. tutkinnon. Tutkinnon. Joo. Mä sain maisterin tutkinnon. Joo. Ja Joo. 8 vuotta, se on pitkä Joo, ala. pitkä, joo. Joo. Pääsitkö sä suoraan Suomessa töihin? Ensimmäisessä minä aloitin työtä Intiassa, Joo. mutta erilainen kaupungissa. Neljä kaupungissa Okei. tein työtä. Joo. Tein Sitten työtä 4 kaupungissa. jäi neljässä kaupungissa.
Sitten aloitin ulkomailla, Islannissa ensimmäisessä. Oho. Sä olet ollut tosi monessa paikassa. Joo, joo, joo. Noin 12 maassa. Okei. Sä voit sanoa, että olen ollut työssä. Noin. Nyt on vaikea sanoa 12. Oh, 12. Joo. Olen ollut työssä noin 12 maassa. Joo. Oho, joo. Joo. Puhutko sä kaikkia kieliä? Kuinka monta kieltä sä puhut? Neljä kieliä. Joo, sä puhut hyvin suomea. Mitä muita? Minun äidinkieli on telugu. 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 Kirjoitinko telugu väärin? Ei, hyvä. Onko hyvä? Telugu, joo. Telugu. Joo. Hindu, hindia. Joo. Hindia, se on viralliset kieli Intiassa. Joo. Ja sitten englantia. Englanti. Joo, sulla on hieno kielitaito. Siinä on monta kieltä, mutta ensimmäisen kerran kuulen kielen telugu. En ole telugu, koskaan joo kuullut. Joo. Onko se niin kuin Intian alueella? Ei, mutta ei. Etelässä, Intian etelässä, yksi valtio puhuu telugussa. Joo, okei. Okay. Joo, siellä on paljon kieliä Intiassa. Joo, joo, joo. Joka valtiossa erilainen viralliset kieli ja äidinkieli siellä. Mä kirjoitan tähän telukua, puhutaan Etelä-Intiassa. Etelä-Intiassa, yksi valtiossa. Joo, joo. Mitä, puhuitko sä Islannissa sitten englantia? Joo, englantia. Minun työtä aina englanniksi. Joo, okei. Okay. Joo, se on finanssiala on siitä hyvä, että ei haittaa missä maassa sä olet. Kun... Joo, nyt elämässä minun työ on finanssiteknologia systeemi. Ohjelma, joo. Teen finanssiteknologisia systeemejä. Joo, systeemiä pankille. Joo. Siis oletko sä koodari? Ei koodari. Olen johtaja. Mm-hmm. Johtaja ja ei koodari, mutta minä järjestäjä ja johtaja. Joo, sä oot niin kuin sä organisoit tai sä niin kuin design suunnittelija. Joo, suunnittelija. Joo, eli sä suunnittelet näitä finanssiteknologisia systeemejä. Joo, okei, okay, selvä. Hyvä. Joo, sitten näyttelijä, miten he tekevät riskianalyysiä pankissa. Joo, joo. Mä näytän, miten riskianalyysi tehdään pankeille. Joo. Kyllä. Ja puhut myös Suomessa töissä englantia. Englantia. Joo. Englantia. Mutta osuuspankissa vähän suomeksi. Joo. Mutta okay, olen työtä aina englanniksi. Joo, joo. Sä voit sanoa, että mä teen aina työtä. Mä teen aina työtä englanniksi. Joo. Joo, ja sun alalla se on helppoa, koska sä voit sitten siirtyä maasta joo toiseen. Hyvä, kiitos. Kiitos, Uday. Sitten Sadia. Sadia, saatko mikrofonin auki? Onko Sadia sulla mahdollisuus puhua? Nyt. Hello. No niin, nyt kuuluu. Hyvä. Yes. Joo. Haluatko sä kertoa vähän sun työstä tai ammatista jotakin?
Mä en voi kyllä hyvin suomea, mutta mä yritän. Yritä vaan. Mä autan, jos tarvitsee. Mä yritän. Mulle ei ole töissä nyt. Mä en ole töissä nyt. Mutta mä oon ollut työssä noin viimeinen 12 vuotta koulussa. Toi oli ihan hienosti sanottu, viimeiset 12 vuotta koulussa. Viimeiset koulussa. Okei, okay, joo. Ja mä oon nyt työtön, vaan joo. Mä oon kotona. Joo. Joo, oletko sä kotiäiti tai oletko sä... Mä oon kotiäiti. Joo. Siksi mä oon kotona ja hoitaa kodin asioita ja lasten kanssa ollaan kotona ja autetaan mun lasta koulutehtävät ja... Kyllä, koulutehtävissä. Joo, ovatko sun lapset fyysisesti koulussa vai opiskelevatko he nyt kotona? Kotona. Joo. Kotona. On sellaisia lapsia, jotka menevät fyysisesti kouluun, mutta sitten jos on riski koulussa, niin sitten opiskelee. Riski on tällainen koronavirus ja niin. Sellainen. Me ollaan kotona kaikkia ja me ollaan kotona ja se on online everything. Joo, joo. He opiskelevat kotona verkossa tai, tai sitten verkossa tai sitten voi sanoa etänä. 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 Etänä tarkoittaa mitä? Että no se tarkoittaa samaa kuin online. Oh, etänä. Okei. Okay. Joo, puhutko Sadia, puhutko englantia? Mä puhun hyvin englannin kieliä ja on ollut asunut Suomessa monta vuotta sitten. Mä en ole nyt Suomessa. Joo, joo. Okei. Okay. Okay. Joo, sano vaan. Mä oon muuttunut 7 vuotta sitten Suomesta Englantiin. Ja mä halusin tänään yrittää, että mä vielä muistan joku suomen sanoja tai suomen kielen lauseita. Okei. Mä oon ihan iloinen, kun mä oon nähnyt teidän mainoksia YouTubessa. Okei. Huomenna pitää puhua, yrittää sanoja jotakin suomen kielellä. Joo. Sanoitko sä islantiin? Mä oon Englannissa, Lontoossa. Englantin, joo, Lontooseen, okei, okay, joo, Englantin. Olen ollut 7 vuotta siellä, olen asunut. Joo, okei, okay. Hauska. Ja mä oon nyt Turkissa, Istanbulissa. Okei, okay. Nyt hauska. Nyt mä olen Istanbulissa. Sä muistat tosi hyvin suomen kieltä. Ihan hienosti. Mä en ole pitkä aika sitten sanoa suomenkielisiä sanoja tai lauseita. Joo. Mä en nähnyt, joka puhuu suomenkieliä. Joo, ihan hienosti muistat. Hei Sadia, kun sä sanoit, että sä olet ollut 12 vuotta koulussa töissä, niin oletko sä ollut opettajana vai oletko sä ollut kouluavustajana? Koulun avustajana. Okei, okay, joo. Mä kirjoitan sen ammatin tähän, koska se on hyvä sana. Kouluavustaja. Eli mä olen ollut kouluavustajana. Joo. Hyvä. Englanniksi. Teacher assistant. Joo, kyllä. Kyllä. Ja Suomessa tämä avustaja, se on niinku apu, auttaa. Helps teacher. Se on niinku kouluavustaja. Joo, hyvä. Kiitos. Kiitos, Sadia. Sitten mennään takaisin Hiballe. Ja Hiba, nyt sulla on täällä
tehtävä kertominen. Ja nyt varmaan ainakin Hiballa ja Udailla on se tilanne, että jos te haluatte harjoitella ykitestiä varten, niin se on ihan ehkä hyvä idea ottaa vähän kellosta aikaa. No. Ja molemmat tiedätte jo systeemin, eli tämä kertomisen tehtävä on 1,5 minuuttia. Ja mä otan kellosta aikaa, ja nyt siellä oikeassa ykitestissä ei ole variantteja tässä tehtävätyypissä, vaan siellä on aina yksi. Mutta nyt kun me harjoitellaan, niin sä saat valita tästä. Valitse A, B, C tai D. A. Joo. Eli koulu sun kotimaassa, se on mielenkiintoista kuulla, mitä sä kerrot. Kerrot koulusta sun kotimaassa ja ihan pieni hetki, mä laitan tähän. Eli sä pääset tuosta, sä näet tämän tehtävän. Ymmärrätkö kaikki sanat, mitä tuossa tehtävässä on? Oi, joo, mä ymmärrän. Joo. Hyvä. Sitten tehdään sillä tavalla, mä otan täältä aikaa ja mä voin näyttää sinulle vähän kelloa, niin sit sä osaat varautua kuinka paljon aikaa. Eli aikaa on 1,5 minuuttia ja oletko valmis puhumaan? Joo. Okei, okay. Aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Joo. Kotimaassani koulujärjestelmä, se oli huono, koska siellä oli hyvät opettajat ja hyvä rehtori ja ihan hyvä systeemi koulu. Aina oli tehtävä ja paljon testiä, mutta se oli hyödyllinen minulle. Tietysti Suomen koulujärjestelmässä on ero, koska Suomen edistynyt koulutusjärjestelmän maailmassa esimerkiksi ei ole paljon tehtävää ja maksuton koulutus. Ja kouluaika se on lyhyempi mun kotimaassa. Lapset vietä aikaa leikkimisen ja oppimisen saman aikaa. Mun kotimaassa. Kiitos. Ah. Nyt okay. On 1,5 minuuttia, mutta tarkistetaan vähän. Sä puhut niin sujuvasti, että mä en ehdi kirjoittaa kaikkea. Mutta sä sanoit, että kotimaassani koulujärjestelmä on, sanoitko sä hieno? Joo. Hieno. Joo, koska mä kuulin huono ja sitten kun katsotaan tätä lausetta, niin mä sanoin, että ei, nyt ei mene oikein. Eli on hieno, koska siellä on hyvät opettajat ja rehtorit ja on hyvä systeemi, oli hyvät tehtävät ja se oli hyödyllinen minulle. Ja sitten sä kerroit, että Suomen systeemissä on ero, koska Suomessa on edistynyt. Sä voit nyt opetella sanan koulujärjestelmä. Se on taas, se tuo sulle vähän lisäpisteitä siitä, jos sä osaat varianttisanan. Sä voit sanoa systeemi, mutta samaa tarkoittaa järjestelmä. Esimerkiksi ei ole paljon tehtäviä, on maksuton ja kouluaika on lyhyempi kuin mun kotimaassa. Joo, sä sanoit vielä lisää. Joo, mä haluan sanoa, että mun kotimaassa opettaja vaihto ei pysy sama opettaja koko luokassa. Okei, okay. Joo. Sama opettaja ei pysy koko ajan. Joo. Se on tosi tärkeä.
Mä tykkään Suomessa, se on sama opettaja koko ajan. Joo. Sitten sä voit sanoa, että mun mielestä on hyvä juttu, että Suomessa sama opettaja pysyy. Joo. Joo, ei aina, mutta aika usein se sama opettaja pysyy pidemmän aikaa. Joo, hyvä. Oliko 1,5 minuuttia tässä tehtävässä sulle vähän lyhyt aika? Ei lyhyt. Joo, se ainakin sä puhuit tosi sujuvasti. Eli siinä, joo. Mutta sitten Hiba, jos sä haluat vähän nostaa sitä tasoa tässä tehtävässä, niin silloin toi on mun mielestä tosi hyvä, että sä vähän vertailet sun kotimaan ja Suomen systeemiä, koska sitten sulle tulee vähän kompleksisempia lauseita ja sä saat sitä abstraktiotasoa vähän ylöspäin. Joo. Eli se täällä, nämä on aika helppoja asioita, että joo, koulujärjestelmä on hyvä ja on hyvä systeemi, mutta sitten kun sä kerrot vähän konkreettia vähän tarkemmin siellä, että pedagogiikka on erilaista, Suomessa on enemmän vapaa-aikaa ja tehtäviä ei tehdä niin paljon kotona, tehdään tiimissä ehkä enemmän ja sellaisia asioita, niin sä saat vähän sitä tasoa ylöspäin. Okay, joo, mutta hyvä, kiitoksia Hiballe. Sitten Udai, sun vuoro. Minkä tehtävän haluat? Beonautomille. Joo, eli millainen koululainen sä olit? Mä vaihdan sulle tosta. Joo, koulussa minä olen täsmällinen. Oota pieni hetki, mä otan sulle myös kellon. Joo. Eli aloita. Nyt, ole hyvä. Joo, koulussa olen täsmällinen aina ja tein kotitehtävän ajoissa. Ja koulussa mitä muistaa. Ja meillä ei ole taukoja oppitunnin välissä kuin Suomessa on joka tunnin välissä taukoja lapsille, mutta meillä ei ole Intiassa. Minä muistin, yksi paras asia on, meillä on paljon ystävien kanssa minä pelasin paljon pelata. Joskus koulun jälkeen ja viikonloppuna. Meillä on, Joo, eli 1,5 minuuttia meni tosi nopeasti, mutta saat kertoa, mitä sä halusit sanoa vielä joskus. Meillä ei ole 2 päivää viikonloppu, 6 päivää koulusta. Oli 6-päiväinen kouluviikko. Joo, kouluviikko, 6-päiväinen. Joo, okei. Tosi paljon. Pitkiä päiviä. Ja... Joo, pitkiä päiviä. Joo. Oliko teillä myös niin, että joskus oli myös privattiopettaja illalla? Joo, mutta minä en meni privattiopettaja tunneille. Okei, joo. Eli ei ole välituntia, se on välitunti, se break. Välitunti, siinä. Joo, break, joo, tauko. Joo. Ei ollut välitunteja.
Eli sä olit täsmällinen koululainen ja teit kotitehtävät ajoissa. Ajoissa, joo. Ja ei ollut niitä välitunteja, mutta sitten sulla oli paljon ystäviä ja heidän kanssa sä pelasit paljon pelejä. Oliko tämä sitten oliko tämä illalla koulupäivän jälkeen? Joo, illalla ja sunnuntaina. Joo, okei. Mä lisään tähän illalla tai iltaisin. Iltaisin. Sunnuntaisin. Se tarkoittaa joka ilta, joka sunnuntai. No, ei ehkä joka ilta, mutta usein iltaisin. Joo, ja 6-päiväinen kouluviikko. Oliko se raskasta? Mitä tarkoittaa raskas? Hevi. Oliko se? Joo, kyllä. Joo. Joo, se, kun minä olen suomalainen, ajattelen Suomen systeemin kautta, että aika pitkät päivät ja paljon. Joo, koulupäivä aloitti 8 puoli yhdeksältä loppui 10 minuuttia vaatia 5. Vaatia vai, ei vaatia vaille, 10 minuuttia vaille 5. 10 vaille 5. Eli 16.50, 10 vaille 5. Joo, tosi pitkä päivä. Ja ei taukoja? Ei taukoja. Oliko teillä oma ruoka? Joo, lounas tauko, joo. Lounas tauko ja 5 minuuttia juotava tauko. Joo, juomatauko. Joo, lounastauko ja sitten 5 minuuttia juomatauko. Joo, melkoinen. Huhhuh. Okei, kiitoksia Uday. Ja sitten vielä viimeinen puheenvuoro Sadia sulle. Mistä sä haluat kertoa? Kato taas. Saatko Sadia? Kyllä. Joo. Mistä teemasta haluat? Mitä sä haluat, mä yritän selittää? No, sä voisit kertoa vaikka tuosta C:stä, sun ensimmäinen työpaikka. Ensimmäinen työpaikka Suomessa oli sellainen päiväkoti. Mä olin toisen päiväkodissa Helsingissä ja se oli vuonna 1999. Ja se oli, silloin mulla oli tähän suomen kieli taito ja siellä oli, missä mä oon oppinut puhumaan suomen kieliä ja sanoa jotakin ilman opettajaa. Koska kun mä oon ollut lasten kanssa pitkä päivä, sit se on niin hyvä opettaa sieltä, mitä ne puhuvat ja miten keskustellaan niiden kanssa. Ja se oli, ja mä oon kiinnostunut töissä siellä päiväkodissa. Se oli hyvä aika, ihan hyvä aika. Ja mä oon kiinnostunut. Mitä mä voisin sanoa? Muus mä oon ollut. Se oli varsinainen työpaikka. Se ei oli osa-aika. Ja se oli niin hyvin työpaikka. Ja mä tykkään tehdä, tai mä tykkään olla lasten kanssa. Sen mä oon välittänyt itse, kun mä olin työvoimatoimistossa, että mä halusin tehdä töitä lasten kanssa tai olla lasten kanssa. Ja, mä oon löytänyt töitä, kun mä oon ollut, kun mä oon saanut uusi vauva.
Sanotko uudestaan? Tuo on loppunut, kun mä on syntynyt lapsi ja mä on ottanut en äidin, mikä se oli? Äitiyslomalle. Äitiysloma, jee. Mä oon saanut äitiysloma. Sen jälkeen mä en mennyt takaisin ja mä oon irtosanut, mä oon antanut irtosanoa. Joo. En mennyt takaisin tähän työhön. Mä oon kertonut, että mä halusin hoitaa mun lapsia, mun lasten kotona. Ja lasten tarvitsee, pieni lapset myös tarvitsee puhua oman kieli. Joo. Jos mä laitan lapsen päiväkodissa heti, kun hän puhuu omaa kieli, sitten se on niin vaikea opettaa lapsille oma kieli, oma äidinkieli. Joo. Sen takia olen irtosanonut, joo. Heille, koska mä halusin opettaa heille heidän omaa äidinkieltä. Joo. Totta kai. Tai mä halusin, että he oppivat omaa äidinkieltä. Omaa äidinkieltä. Kyllä. Ja mä oon nähnyt paljon ulkalaisia lapsia, jotka on päiväkodissa. Ne puhuvat suomen kielen ihan hyvin. Niin kuin äidinkieli, heidän äidinkieli. Mm. Mutta ne eivät voi ne ymmärtää vähän niin kuin omaa äidinkieli, mutta ne eivät voi puhua niin kuin ne puhuvat suomen kielellä. Mm. Omaa äidinkieltä. Ja se on aika tärkeä asia identiteetissä, tärkeä että lapsi osaa myös omaa äidinkieltä. Kyllä. Mm. Ja tietää sen oman kulttuurinsa. Tämä on aika iso ongelma monessa perheessä, niin kuin sä sanot. Monessa perheessä. Ja kun lapsi tulee niin kuin äläikäiset, vanhemmat ja lapsi, ne eivät voi ymmärtää toisiinsa, joo, koska lapsille ei ole en hyvin omaa äidinkielin taitoa. Hän ei voi selittää, mitä hän halusi selittää ihan selkeästi. Mm. Joo. Kyllä, se on, molemmat on hyvä. On hyvä, että oppii suomea, mutta tosi tärkeää myös, että oppii omaa äidinkieltä. Joo, hei, hienoa. Sä puhuit hyvin ja sä kerroit sun ensimmäisestä työpaikasta, joka oli vuonna 1999. Ja sä kerroit, että, se oli paljon aikaa sitten ja sä opit puhumaan suomea siellä. Olit pitkän päivän lasten kanssa ja lapset puhuvat helppoa kieltä, niin on helppoa. Helppoa kieltä. Perempi koulusta, kun mä olen suomen kieli koulusta. Mä oon oppinut suomen kieli, mutta en mä voi sanoa, että... Sä et voi keskustella. Kyllä. Voi keskustella ihmisten kanssa. Joo. Sulla tuli, Sadia, hyviä sanoja tässä. Mä olin kiinnostunut. Ja sitten se oli varsinainen työpaikka, ei ollut osa-aikainen. Siinä on myös kaksi tosi hyvää sanaa. Nyt Hiba ja Udai, jos et tunne sanoja, niin voitte kysyä hetken kuluttua. Ja sitten sä kerroit, Sadia, vielä, että sä irtisanouduit. Eli se on myös hyvä sana. Joo. Hyvä. Kiitoksia puheenvuorosta Sadialle. Tuleeko nyt Hiballe tai Udaille joku kysymys? Tiedättekö kaikki sanat? Joo. Ei kaikki. Varsinainen, mitä tarkoittaa? Joo, eli se on se, niin kun, se on todellinen tai oikea sellainen. Okay. Varsinainen työpaikka, ei harjoittelu, ja sellainen, että se on kokopäiväinen myös. Joo. Ja viimeksi. Joo. Kyllä. Hei, sitten me olemme tehneet tämän päivän tehtävät, ja minä kiitän, oli tosi mukava puhua teidän kanssa. Ja nyt mistä me tehtiin näitä tehtäviä, niin tämä on tämä Ykäänkö vai ykiinkö kirja, jos
sulla on tämä kirja tai jos haluat sen kirjan, niin niitä voi tilata myös itselle. Täällä on tosi paljon eri teemoista keskustelutehtäviä ja aina siellä on dialogi, siellä on tilannetehtävä, kertomisen tehtävä ja mielipide ja vähän warming up, tämmöisiä lämmittelytehtäviä. Eli tämä on puhumista varten tämä kirja. Tänään teimme kertomisen tehtävätyypistä tehtäviä. Kiitos paljon ja oikein mukavaa iltaa teille kaikille. Kiitos samoin. Kiitos samoin. Kiitoksia. Hei hei. Hei hei. Moi moi.